siskon kanssa me melkeinpä viikoittain mentiin mun vanhempien luokse sen jälkeen, kun me ei aina asutti siellä kotona, niin mentiin sinne lauantaisin saunomaan, ja jonka jälkeen me leivottiin yhdessä jotain oikein hyvää ja makeata. Ja kokeiltiin aina erilaisia reseptejä joka kerta, ja nämä suklaat keksit on yksi semmoinen, mikä on jäänyt mieleen. Sitten ne kaikki tulee noin leipomiset meidän äidiltä. Me autettiin meidän äitiä leipomisessa aina ja yhdessä, ja pilkottiin suklaata. Ja se oli semmoinen, että kuka sai aina pilkkoa suklaan. Ja kaikki yhdessä, kaikki saunominen, leipominen ja yhteinen aika oli semmoinen tosi tärkeä. Tehtiin viikoittain monia erilaisia reseptejä, mutta jotain niistä aina puuttuu, ja sitten mä keksin, että se suola voisi olla siihen suklaaseen hyvä yhdistelmä. Mä oon jotenkin rakastunut suklaan ja suolan yhdistelmään. Täydellinen suklaakeksi on rapea päältä ja semmoinen pehmeä, mutta sitkeä sisältä. Ja sit se suola vielä siihen päälle.